Vuosihuollossahan laitteen turvatoiminnot tarkastetaan, hätäseis, piirikin toiminta. Se pysäyttää koneen sitten silloin, kun halutaan. Sähkötilasta mitataan komponentit, varmistetaan, moottorisuojat on kaikki päällä, sulakkeet toimii, suojamaa kunnossa. Tärkeänä mitataan kontaktorien kunto. Se ei välttämättä oireile millään tavalla ennen kuin se on jumissa ja sitten se aiheuttaa ongelmia. Kontaktori voi jäädä jumiin, jolloin se syöttää sähköä vaikka lämmitysvastuksille, vaikkei enää sitä lämmitystä haluttaisi. Lämpötila voi nousta liikaa, se voi lähteä lämpiämään niin, että se ei ole veden alla, vaan se lähtee kuivana, jolloin se vaurioittaa vastuksen. Tarkistetaan luukunjouset, mutta ne on turvallista käyttää. Luukut ei putoa kenenkään niskaan. Tosiaan jos laitteesta vuotaa valmiustilassa jatkuvasti vettä viemäriin, kuluttaa paljon pesuainetta, pesulämpötilat heittelee. Monesti syy löytyy ylivuotoputkesta. Se ei ole kunnolla paikallaan, tai sitten se ylivuotoputken tiiviste ei ole enää pehmeä, tai se on rikki ja se ei enää tiivistä. Vuosihuollossa nämä tiivisteet vaihdetaan aina, koska nämä on kuluva osa laitteessa ja ajan saatossa ne joka tapauksessa menettää sen ominaisuutensa. Vuosihuollossa noiden ylivuotoputkien lisäksi totta kai otetaan koneen kunto, kuljettimen mekaniikka, että se liikkuu niin kuin pitää, verhojen kunto, laitteen päätyraja toimii, kun kori tulee tuonne päätyrajaan asti, niin kuljettimen tulee silloin pysähtyä. Mahdolliset vesivuodot, mitataan pumppujen käyntivirrat, että ne on tasan. Ja se helpottaa sitten hahmottaa sitä vikaa jatkossakin, koska se tiedetään, että mitä se oli viime vuonna se virta. Niin voidaan sitten verrata seuraavana vuonna vuosihuollossa, että onko se noussut, onko ehkä laakeri menossa rikki. Vesivuotojen lisäksi tosiaan sitten katsotaan lämmitysvastusten kunto, ne mitataan. Ja tiedetään, että se lämmittää tehokkaasti. Se ei aina välttämättä näyttäydy asiakkaalle, vaikka siitä vastuksesta olisi yksi lenkki poikki. Saattaa olla, että se kone toimii joskin vähän hiukan pienemmillä lämmöillä. Loppuhuhtelussa suuttimien kunto tarkistetaan, niiden tulee olla auki. Ei saa olla liian kalkkeutuneet. Muuten huuhtelu ei toimi toivotulla tavalla ja aiheuttaa sen, että tiskin tulos ei ole tarpeeksi hyvä. Jos tiski tulee märkänä koneesta, että astiat ei kuivu kunnolla, niin syy löytyy joko huuhtelusuuttimista, huuhteluvettä ei tule, tai huuhteluveden lämmitys on puutteellinen, huuhteluvesi ei ole tarpeeksi kuumaa, tai sitten huuhteluainetta ei ole tarpeeksi. Vuosihuollossa tarkistetaan huuhteluaine- ja pesuaineannostus. Säädetään mahdollisuuksien mukaan, tai sitten asiakas pyytää itse pesuainetoimittajaa käymään säätämässä. Meidän toiminnanohjausjärjestelmästä voidaan tarkistaa laitteen huoltohistoria, mitä varaosia sinne on käytetty. Voidaan arvioida paljonko siinä on rahaa käytetty tähän mennessä. Sieltä voidaan vähän ennakoida ja hiukan miettiä sitä, joka alkaa olla uuden koneen aika, vai vieläkö on kannattava huoltaa. Järjestelmä hälyttää jo etukäteen tulevasta huollosta. Voidaan olla yhteydessä asiakkaaseen, halutaanko huolto toteuttaa. Astianpesukone olisi hyvä katsoa kerran vuodessa läpi kauttaaltaan, koska se on kuitenkin keittiön tärkein laite. Ruokalistaa voidaan aina muuttaa, mutta ne tiskit on aina pakko pestä.